katsomaan uutta videota. Mä oon täällä tänään Mimin kanssa ja me kuvataan ihan super pitkästä aikaa 24H-videota. Mitäs mä tehdään? 24H-bikineissä! Tää on Mimille varmasti suosikki haaste, koska... No, tää on periaatteessa mun elämäpäivittäin. Kyllä. Mutta me ollaan tosissaan Suomessa ja täällä sää voi vaihdella. Aina, ihan miten sattuu. Joo. Tällä hetkellä on ainakin vielä superlämmintä, mutta katsotaan seuraava vuorokausi, että miten meille käy. Nyt koska täällä ulkona on vielä superhyvä sää, niin ajateltiin aloittaa päivä sillä, että otetaan muutama tunti tässä pihalla aurinkoa. Joo. Ja sitten sen jälkeen lähdetään keskustaan. Ollaan tällä hetkellä meidän friendin Kristelin pihalla. Täällä on niin chilli ottaa aurinkoa, löytyy kaikki jättitrampoliinit ja uima-altaat, uimapatjat ja muut. Niin ollaan nyt ekaksi ainakin täällä. Me lähdetään seuraavaksi käymään lähikaupassa, ostetaan jotain ruokaa ja juotavaa ja jatketaan hengailua. Meillä on kummallakin pinkit bikinit. Wow, baby! Täällä on vähän kuuma. Voisitko laittaa ilmastointia päälle? No niin, saavuttiin nyt tänne kauppaan. Mä luulin, että mä mennään johonkin pikkukauppaan, mutta onkin tällainen jätti. Onneksi täällä on näin ihana lämmintä, että ei oikeasti edes haittaa. Okei, mitäs kaikkea me ostetaan? Täällä olis heti mansikoita. Mansikoita on ainakin aika hyviltä. Täällä on kirsikoita ja mansikoita, vaikka mitä. Joo, noi tuolla. Onks nää vähän löllyköitä? Mimi! No ei oo mun vika, ne on löllyköitä. Siis nyt mä vasta huomaan näitä ihmisten reaktioita, kun jengi tuijottaa. Siis mä en edes huomaa, kun mä oon niin tottunut. Siis musta tuntuu, että suomalaiset on ihan tottunut tällaiseen, mutta toisaalta jos sä käytät uimarannalla bikineitä, niin miksi sä vois käyttää myös ruokakaupassa? Kiitos, kiitos. Hei, nyt tullaan vähän kylmä, kun me ollaan tässä pakasteosastolla. Pitäisikö meidän ostaa jotain kalaa? Mitäs me täytyy kokkailla tänään? Grillataanko me? Joo, grillata vaan. Yksi kala, kiitos. Kala. Joo. Mä tulin yllätys juusto-osastolle, mietin, että mitä täältä voisi ottaa. Tää on ainakin ihan superhyvää, tää Highland. Me ajateltiin testaa myös grillillä tällaista kesäkurpitsahalloumia, mikä se oli, varras, tai semmonen pikku snäkkipala. Nyt on muutama kauppakassi. Eiköhän lähetä tytöt rillaamaan. Otas nuorittu vielä noita. Niit on. Seuraavaksi aletaan putsaamaan poreammetta. Okei, oota hetkeksi. Siellä se allas täyttyy, hitaasti, mutta varmasti. Ja tää on siis ilmeisesti tällainen malli, mihin saa lämmityksen ja poreet myös. Mä en ole ikinä ollut tässä vielä, mutta testataan. Laitoin myös meille vähän naposteltavaa tänne. Mä ostin kans Kristelin lapsille eilen tällaisen dinosaurusvesilelun. Tuosta tulee kanssa suusta vettä, mutta me ei osata vielä käyttää sitä. Okei, mä näin TikTokissa sellaisen reseptin, jossa grillattiin halloumi kesäkurpitsi sellaisia vartaita. Ja se toimi siis sillä tavalla, että tehdään näistä halloumista sellaisia pikkupalasia. Sitä on raskasta. Voimat loppuu, noin. Halloumi just on. Ootko ikinä syönyt halloumia? Mä en syönyt. No jääpähän mulle lisää. Okei. Sitten kun nämä on pilkottu, niin tässä tehdään juustohöylällä tällaisia sliceja. Wow! Sä oot tosi kekseliäs. Kiitos TikTokille tästä reseptistä. Ei, mutta testataan. Jos tää on hyvä, niin ottakaa ihmeessä resepti talteen. Sitten tosissaan laitetaan noin halloumit tonne sisälle, kieputetaan ja laitetaan varteen ja varrasgrilliin. Mä veikkaan, että näistä tulee oikeasti ihan superhyviä. Täällä paistuu meidän grilliruuat. Katsotaan, mitä näistä meidän vartaista tulee. Okei, nyt täytyy kyllä sanoa, että nämä vartaat ei mennyt ihan kuin siinä TikTok-videossa. Mut maistetaan, nämä voi olla silti hyviä. On kyllä siis ihan sairaan hyvää oikeasti, maistakaa. Tää on ihan sairaan hyvää. Seuraavaksi me suunnataan Espooseen. Me ollaan vuokrattu jettikavereilta kaksi vesijättiä pariksi tunniksi. Täällä on edelleen aivan ihana sää. Niin mennään pariksi tunniksi sinne ja totta kai bikini päällä. Saadaan kunnon brunat tulille samalla. Haluttiin just mestoille. Mä en tiedä mihin me ollaan menossa.
mennään tonne. Meillä on saaren vieressä, niin meillä on vesijätit parkissa. Me mennään tosiaan sinne ja pääsee tytöt sitten ajelemaan. Siellä annetaan Mimille ohjeita. Tossa on mun jetti. Mä laitoin nyt kumminkin pelastusliivit, koska eilen kun mä ajoin, niin mä tippuin sieltä kyydistä. Niin hyvä olla varmuuden vuoksi. Mulla on kumminkin piksut täällä alla, niin kyllä tää lasketaan. No niin, nyt me ollaan kummatkin vesillä. Mihin päin me lähdetään? Mä en tiedä yhtään. Siis mulla ei oo oikeastaan haju, missä me ollaan tällä hetkellä. Seuraa tätä. Jätettiin jätit tänne laiturille ja tultiin skifferiin. Myrskyssä, oh my god, me selvittiin. Sulla roikkuu vielä itäin. Avain. Pitää pitää tällaista. Mimmihän kysyi alussa, että onks tää pilli. Mä yritin puhaltaa tää. Hei, nyt mennään oikeesti johonkin kaikista aurinkoisempaan paikkaan. Sä menit sit varjopöytään. Ei, kun mä katon listaa. Ja sitten näistin bikinivaihtoaika. Ihana, kun niillä oli vilttei täällä. Mulla oli onneksi myös oma pyyhe mukana. Marmaris, shout out. Mut joo, onneks täällä on lämmin. Niin mä tajusin, että kun me otettiin myös ruokajuomat, niin tää on vähän niinku me oltais baarissa myös bikineissä. Täällä soi musat ja... Joo, ja kohta voidaan tanssia. Kiitos! No, vitsi nää pizzat näyttää. Joo. Mitä sun pizzas on? Aurajuustoa ja tryffeliä ja vuohenjuustoa ainakin. Mulla on mansikkaa ja vuohenjuustoa. Siis tätä pizzaa on kehuttu niin paljon, mä en ole ikin maistanut. Siellä on Mimillä oikein yleisöä. Mä otetaan tässä IG-kuvia. Tää on kyllä niin erikoista, että tänään kun ollaan oltu bikinit päällä, niin ihmiset kattoo ihan kuin alieniä. Silleen, että mitäs ihmeellistä tässä on, että me ollaan bikineissä. Halo, noin. Nyt ollaan ihan pian perillä. Täällä on edelleen niin ihana sää, vaikka kello on näin paljon. Ihan täydellistä. Siis mä ajattelin, että miten Mimi voi näyttää vieläkin noin hyvältä. Minä? Mä näytän monelta koiralta. Kato mua. Siis mä vielä pesin tänä aamulla hiukset. Ei kyllä enää näytä siltä. Oh my god, mitkä kiharat! Mä en ikinä nähnyt sulla tällaisia kiharoita, se olisi kyllä. Nyt on kyllä pakko oikeasti mennä suihkuun. Ajattelin valmistaa iltapalaksi kanasalaattia. Laitan noi tonne airfryeriin ja sitten appelsiinimehua. Ja mä ostin myös noi suola- ja pippurisirottimet tänään tuolta kaupasta, missä me oltiin Mimin ja Kristelin kanssa. Mun mielestä ne on ihan supermageet. Sopii hyvin tänne keittiöön, kun mulla on näitä kaikkia kultaisia juttuja. Ja sitten kun tämä on valmista, niin suuntaan katsomaan Netflix. Mä en usko, että tässä tapahtuu enää mitään ihmeellistä tänään. Jotenkin kun on paljon auringossa, niin mua alkaa ainakin aina väsyttää tosi aikaisin. Ja mulla on huomenna pitkästä aikaa vapaa päivä. Niin mä nukun varmaan johonkin 11 asti pitkästä aikaa. Joten mä ajattelin, että mä voisin lopettaa tämän videon tähän. Jos sä katsoit videon tänne asti, kommentoi videon salainen sana, joka on aurinko. Ja täältä tulee edellisen videon salaisen sanan shoutit. Hei, olen ihminen, tuparit ja onnea uuteen kotiin. Kiitos paljon kaikille. Ja hei, jos sä et ole käynyt katsomassa tuota tuparivideota, niin käy ihmeessä katsomassa, koska siinä näkyy nyt tää vanha koti ja myös tää uusi sohva, millä mä tuun nyt sitten jatkossa kuvailemaan näitä videoita. Mutta joo, me nähdään seuraavassa videossa. Moi moi! Bye.